Juha on täällä jo valmiiksi. Eli moottorihan on kasattu jakso ykkösessä. Käykää katsoa, jos ette ole nähnyt. Ja nyt meidän pitäisi punnertaa tää varmaan paikoilleen. Täällä on ruho on täällä surullisen näköisenä ilman moottoria. Ja moottori on tässä pöydällä. Mitä sanoo Juha? Juu, se pitäisi sinne vielä laitella paikalleen. Jatketaan siitä, mihin jäätiin. Moottori on tosiaan kasattu ja niin kuin Anna sanoi, niin käykää katsoa toi toinen edellinen. Niin, ensimmäinen jakso. Ensimmäinen jakso, jos vähänkään kiinnostaa moottorin kasaus, mutta me lähdetään vetämään tätä tuonne paikalleen ja katsotaan mitä siitä tulee. Ehkä jos joku saa jotain tärppeäkin siitä, että missä asennossa ja miten se kannattaa sinne paikalle laittaa tai ottaa pois. Niin, välillä se menee ensimmäisellä ja välillä 20 yrityksellä. Joo, paikka on ahdas. Se on aina vähän. Juu. Se on kyllä kummallista, että välillä ei mene ja välillä menee heti. Joo, sitä ei meinaa saada sinne millään se välillä. On kyllä. Meinaa ruveta harmittaa. Joo, näitä on tullut väliin puserettu. Mut lähdetään yrittämään. Lähdetään yrittämään. Yes. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. Every night, every day, can't help but to worry. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. Uusi päivä. On nätti kelikin. Mikäs parempaa kuin käynnistää maailman tehokkaan vapariseffi. No vähän on siihen vielä matkaa, mutta ei nyt ihan hirveästi. En mä nyt meinaa tätä kasaa sen enempää, mutta siis mä viitin vetää tätä kumminkaan katteineen päivineen nippuun. Meinaa jos se vuotaa tai tulee jotain muuta ongelmaa, niin mä joudun purkaa sitä sitten taas ihan sikana. Mä jätän vielä ilman putsarikotelon pois, kaasuleppä paikalleen ja mittariston paikalleen. Äsken heitin sähköihin tämän vehkeen. Akku on latauksessa. Ja toi pakoputken pätkä pitäisi enää hitsaa. Tähän nyt tuli toi tehdastiimin käyttämä pakosarja. Ihan makeen näköinen, kun tää kiemurtelee täällä välissä, mutta tää tuo nyt tästä sit vähän muitakin ongelmia tähän matkaan, mutta ei välitetä niistä nyt, mutta tuosta niinku puuttuu pätkä, mikä menisi änkkärille. Täytyy heittää tuo änkkäri tuonne sovitukseen ja leikkaa tuosta vanhasta pakosarjasta pätkä siihen ja hitsaa kiinni, niin sitten tää rupeaa olemaan melkein käynnistyskuntoinen. No öljyt koneeseen ja vaihelasikkoon. Jatketaan. Taisi mennä sekin lottoon, menee siinä. Yksi leikkaus. Ja paikallaan. Nyt vedetään vähän heftiin sitä ja puretaan se pois ja vedetään sauma ympäri. Katsotaan jos sit saatais vaikka vehkeet tulille. Kamera ei mennytkään päälle, kun mä tuossa hiisasin, mutta on siellä nyt jonkunnäköistä
sähkörotan paskaa. Ja se on ihan hyvä. Heitetään paikalle. Jes, elikkä Nyt yritetään sitä käyntiä. Ensi käynnistys for real. Pumppu päälle. Koira lähtee varmaan ihan just karkuun. Sitten ei lähde. Ei. Mikä meteli. Noin. Vähän tuppaa rikkaalla käymään. Vähän tulee polttoainetta pakoputkesta. Juu, täälläkin muuten valuu. Oho. Jännä, että se ei oikein tahdo pysyä käynnissä. Hirveä pauke vaan. Oho. Joo, se käy vähän paksulla. Vähän. No, siellä on aika reilusti isommat suuttimet. Joo. Ei se mitään. Täytyy tutkia. Juha. Jees. Oi, lörinää tulee. Kävi vähän rikkaalla tää mönkiä. Eli täällä näkyy polttoainevalumia tuolta pakoputken välistä tuli. Kuten varmaan äänestä kuulikin, ettei se hirveän hyvin käynny. Niin kokeillaan nyt vaihtaa sitten vähän pienempää suutinta vielä tilalle. Ja jos saisi sen niinku käyntilämpöiseksi tässä. Joo, näähän nyt oli nämä mega isot suuttimet ja karttaa ei ole vielä tehty kuitenkaan näille. Kyllä se käyntiin nyt lähtee näillä, mutta ei se omia avoin pysy käynnissä. Niin vaihdetaan nyt noin vakiot tonne takaisin. Että me saadaan käytetty tää lämpimäksi ja kokeilla, että kaikki toimii ennen sitten dynoreissu. Ja sitten dynossa vaihdetaan sitten noin isot sinne takaisin. Meni jotain 7 eri reittiä tuo räikkäpomppi. Näytä miten. Ja siinä vaihtui suuntakin välissä. Oi. Tekeekö se semmoisen maailman ympärimatkan? Teki. Mutta sentään löytyy yleensä, niitä ei löydy, kun ne tippuu jonnekin. Joo. Something unbreakable. We're building something unbreakable. We're building something unbreakable. All our hopes, all our dreams could go up in smoke, but we'll still be standing. Let 'em burn, we'll return in the afterglow. Muutama pikku entraus on nyt tehty. Joo, yritys numero 2. Meillä oli vielä pieniä sähköongelmia, ei ole enää. Yksi pytty puuttui pelistä. Ja nyt on suuttimetkin on miedompaa mallia, niin katsotaan, rupeeko käymään.
kääntyy tosta pihalle. Päivää. Nyt tässä on aika monta viikkoa kulunut, kun viimeksi ollaan kuvattu tätä moottorihommaa. Tässä on välissä käyty suunnistaa ja tehty Raajärvin preppiä ja rakennettu Mersua ja mitä nyt kaikenlaista pikkupuuhaa ollut. Nyt ollaan menossa Lappeenrantaan hakemaan tätä tonnista. Se on nyt ollut siellä säädössä. Onko mitään lisättävää? Säädössä on ollut jo jonkun aikaa. No se ensistarttikaan ei mennyt ihan niinku 5/5. Et meillä oli pieniä sähkömurheita sen tonnisen kanssa. Et sinne ei niinku toi moottoriohjaalaite ei herännyt ollenkaan. Sitten kun saatiin se pelaamaan, että siellä oli pientä hapettumaa siellä täällä sen lätäkkörallin jälkeen, niin sittenhän se ensikäynnistys, niin sen videosta saattoi ehkä huomata, että se kävi vain yhdellä pytyllä. Se vähän pluplutti. Joo, ja kaikkihan tapahtuu aina silloin, kun on kiire. Joo, siellä tosiaan oli ykkösen Puolan johto oli vähän huono. Et se ei ihan koskettanut tohon sytytystulpan kärkeen, niin sieltä ei oikein tullut kunnon kipinää, niin siellä koko naapurusto oli semmoisen usvan peitossa, kun se kärrys niin paljon. Kävi kuin joku vanha jenkkiauto siinä. Joo, mutta saatiin kyllä pelaamaan sitten, että pikkuviat kuntoon ja vehkeet lastattuu. Et ajamalla meni autoon ja ajamalla pois sieltä. Ja kävi tosi paksullakin sinne, tuli niinku varmaan tuplaten isommat suuttimetkin ja sit siellä oli kuitenkin suuttimen aukioloaika sama kuin mitä edellisillä suuttimilla, niin se ruiskutti sitten sellainen reilusti, että sitä tuli niinku paloletkut sitä tavaraa sit sinne männän päälle. Joo, no nythän sitä on sitten penkissä korjattu sitä hommaa ja säädetty. Siinähän välissä kanssa vaihdettiin nokat, kun vauhtivarikon Ville ja Tommi keskenään mähkäili, että miten siitä saisi vielä lisää tehoa, mutta niillä nokilla ei tullut. Joo, odotettu teholukema ei ihan ollut sitä, mitä haluttiin, vaikka se todella hyvä onkin. Joo. Niin kokeiltiin vähän erilaista nokkaprofiilia sinne, mutta ei tuonut semmoista lopputulosta. Laitettiin vanhat nokat takas, siellä on siis ne vauhtivarikon dropin nokat nyt paikallaan. Niin ajetaan nyt niillä ja katsotaan, saadaanko me jossain vaiheessa sellainen pienellä toimenpiteellä vähän lisää vielä voimaa, jos on edes tarvis. Se on ilmeisesti aika räyhä tällä hetkellä. Joo, ensitestihän meillä tulee Raajärvellä sille. Onko se sajettavissa? niin. Se on ilmeisesti aika hullu laite. Mutta lähdetään Lappeenrantaan ja ihmetellään paikan päällä lisää. Meillä on kyydissä kans yksi ylläri, mutta katsotaan sitä sitten paikan päällä ja sitten ihmetellään paljonko sieltä tuli todellisuudessa sitä tehoa. Joo, palataan tähän myöhemmin videolla. Pidetään hullut jännityksessä. Joo, näin. Noniin, me ollaan perillä. Joo, Tope-koneelle saavuttu. Käydään kattoo mitä se Tommi duunaa.
Joo, kontissahan meillä on myös Nam. Juhan namnami täällä. Eli mitäs me tehdään sillä? Siitä otetaan myös vähän ruutia lisää. Noniin. Tai yritetään ainakin. Joo. Nyt pultattiin tuo tonninen irti tuolta dynosta, kun dynos reissut on suoritettu ja nyt ajellaan vähän sit tätä. Vähän lähti rompit kävelle. Kotimatkalla nyt. Oltiin siellä Tommin luona topekoneella 3 tuntia. Eli ensinhän me saavuttiin paikalle ja siellä oli tonninen dynossa kiinni. Tommi oli sieltä ottanut jo hyviä lukemia, muutaman vedon se otti siinä kun oltiin paikalla. Eli tonnisestahan tuli laskennallisesti 122 hevosvoimaa moottorilta ja siitä pyörältä tuli 85,4 hevosvoimaa. Eli aika hyvin. Joo. Pääsin vähän kokeileenkin sitä siinä Tommin pihatiellä, asfaltoitu piha, niin pito ei riitä ollenkaan. Kumi rupeaa palaa saman tien, kun antaa kunnon hanaa. Että siinä pikku testilenkillä tuntui niinku ihan aivan sairaat laitteet. Et katsotaan mitä se on tuolla metsässä. Joo. Oho. No sittenhän me pistettiin tonninen kyytiin ja sen jälkeen pistettiin Juhan kannami sinne dynoon ja katsottiin, että Tommi vähän koitti säätää, että saisiko siitä enemmän potkua irti. Siellä on ilmoitettu tehtaalta 62 hevosvoimaa moottorilta. Joo, nyt tuli 52 heppaa pyörältä. Joo, eli laskettiin tuossa laskukaavan mukaan, että 74,3 hevosvoimaa saatiin sit sitä. Niin, se on 30% voimansiirtohäviöllä laskettu. Joo, mutta suurin piirtein voi puhua siitä, että joku ainakin 10 heppaa tuli nyt lisää tuolla säädöllä. Joo, tai ainakin verrattuna tehtaan vakioon. Joo, sehän joutui sen ekun siitä irrottaa siitä koneesta ja Tommi sitten viritteli hienosti kaikkia johtoja sinne ja tökkäsi tietokoneeseen kiinni. Et oli aika metkan näköistä touhua, kun itse ajattelin, että se on tosi yksinkertaista. Tökätään vaan kiinni töppelimönkiä ja naputetaan menemään, mutta kyllähän siinä oli jo melkoista jumppaa. Joo, ei tuommoista itse aikaisemmin nähnyt, vaikka noita autojen moottoriohjauksen kanssa on pelannut, mutta niissä on tiedonsiirtokaapeli niin kuin suoraan USB-portilla tyyliin. Joo, kyllä. Nyt joutuu vähän kikkailemaan noiden vanhempien. Mutta se on hyvä, että on henkilöitä, jotka osaa säätää näitä. Eli topekoneellahan säädetään
laitetaan vaikka mainos tähän videokuvaukseen. Mitä se Tommi touhuu siellä topekoneella, eli sehän säätää kaikenlaisia, sehän säätää siellä autoja ja vesijettejä ja mönkijöitä ja mitä kaikkea. Varmaan niinku ruohonleikkurista Ja lentokoneeseen perämoottoreita, kaikki käy. ihan kaikkea. Ihan loistava palvelu ja Kyllä. iso hatunnosto Tommille. No just Kiitos näin. Topekone. Loistavaa palvelua. Menkää hakea sieltä säätöjä ja kaikkea vinkkejä. Kaikkea saa. Ihan Kyllä. loistava. Joo, me jatketaan kotia tästä. Seuraavat testit tulee Raajärvellä sitten tolle. Joo. Otetaan saman tien vehkeästä luulot pois ja katsotaan mitä söyriä mistäkin pihalle. Joo, yes. Kiitos, hei.